Täällä sitä ollaan Siuntiossa ja olisiko tää jonkin näköinen kotiseutumuseo tai jotain sellaista aika kivan näköistä mestaa kaiken kaikkiaan. Ja käydään kattoo vähän näin nyt se näyttää, että onko siinä portit auki, niin käydään ajaa rundi tuossa pihalla. Ja täällä on vanhat palokellot niin kuin pitääkin ja aitassa. Ja. Ihme ja kumatta. Tämähän on semmonen mesta, että täällä olisi hyvä pitää vaikka jotkut häät. Miksei hautajaisetkin. Ja siellä on sitten alhaalla, niin menee se Siuntion joki. Joo. Sitten sedes, niin on nätti tällainen, olisiko noin tammista muodostuva tuommoinen kuja, mistä tähän alueelle tullaan. Ei ollut tammia, ainakaan noin. Kyllä toi meidän perheen biologi noin varmaan tietäis, mutta mä en ole biologi, kaupunkilaispoika. Silleesti.